Tämmöiset nahkaiset vaelluskengät näkee vuoden aikana monenlaisia sääolosuhteita, erilaisia maastoja ja lämpötiloja, jonka vuoksi tämä nahka on hyvä hoitaa säännöllisesti, jotta saadaan pidennettyä tämmöisten vaelluskenkien käyttöikää, mutta myös sitten lisätään sitä veden hylkivyyttä, jotta meidän jalat pysyy kuivana, kun tuolla lompsitaan menemään. Ja tässä videossa mä tuun näyttää, miten mä itse hoidan tämmöiset nahkaiset vaelluskengät taas kesäkuntoon ja käytän ihan tuon kenkävalmistajan tarjoamia aineita siihen, eli löytyy tämmöinen kyllästespray ja sitten on ihan vahaa, millä lopuksi käsitellään sitten vielä tuo kenkä sitten. Ja monelta kenkävalmistajalta varmasti löytyy noita aineita ja varmasti käy myös ristiin, että tuskin tämäkään on pakko olla aina merkkikohtaista. Mutta aloitetaan tämä homma ihan ensimmäisenä sillä, että pestään nämä kengät. Ja siinä voidaan apuna käyttää esimerkiksi ihan tämmöistä tiskiharjaa. Tai jos sinulta löytyy kenkäharja, niin sitäkin voi käyttää. Eli lähdetään tuohon ottaa kengänahat pois. Otetaan suihku, pestään kaikki puhtaaksi. Ja tämmöiset Gore-Tex sisävuorolla olevat kengät, niin voidaan sitten tuota myöskin miedolla pesuanilla esimerkiksi pestä täältä sisäpuolelta. Itse pesen ihan ulkoa ja sisältä nyt nämä, koska on ollut käytössä tosiaan kesäajan ja tänne on hikeä ja kaikkea muuta päässyt kengän sisään tulemaan. Joten ei muuta kuin pesulle. Huhhuh. Nuo pitää kyllä saada pois ehdottomasti. Siinä on sitä itse jönssiä niin sanotusti kengän pohjassa. Tää on niinku etenkin kaupunkimaastossa niin tosi isokin ongelma, koska ihmiset käyttää koiria kakalla tuolla metsäpoluilla, niin tän siitä saa. Mutta aloitetaan sillä tosiaan tää käsittely, että ensimmäisenä otetaan kengännauhat näistä pois. Ja samalla kun otetaan kengännauhat pois, niin otetaan täältä nämäkin pohjalliset. Hyvin kyllä on jäänyt tännekin kaiken näköistä nöyhtää ja töhnää. Mutta ei kuitenkaan mitenkään hiekkaset eikä muuta, että hyvin on kyllä kenkä pelittänyt. Ja sitten pesemään tosiaan nämä kengät niin ulko- kuin sisäpuolelta ja saadaan sillä tavalla myöskin kaikki töhnät täältä kengän pohjasta pois, kuten tästä kengästä nyt ne itse koiran jönkylät. Nyt meidän kengät on pesty. Ne on tässä tuolta puhtaana. Kengän pohjat on käyty läpi. Yksi pieni kivi siellä vielä näkyy olevan kiinni, mutta se pitää tuossa kohta ruveta kaivele sieltä pois. Kengät on kuivanut ja tosiaan kuivaus tapahtuu silleen, että se on hidasta. Ei laita minnekään uunin päälle, patterin päälle näitä kuivaa, koska tämä nahka ei tule semmoista kestämään. Eli annetaan hitaasti kuivaa ja sen jälkeen sitten voidaan jatkaa tätä meidän käsittelyä. Ja aloitetaan se tosiaan tällä kyllästeaineella, koska sen kuuluu olla täällä alla ennen kuin tämä vaha laitetaan siihen päälle. Niin ruvetaanpa sitten hommiin. Ja nyt kun kengännauhat on otettu pois, niin tämä on paljon helpompi tehdä, koska tässä ei ole ne nauhat nyt tiellä missään. Muistakaa katsoa, että miten se teillä oleva kyllästeaine toimii. Tämä on ihan semmonen, että ensin ravistellaan sekaisin tämä aine ja sitten suihkutellaan tänne kengän pintaan se. Nyt siellä on kyllästeaineet pinnassa. Ja annetaan sen siinä nyt seistä sen 5 minuuttia, jonka jälkeen voidaan sitten lisätä toinen kerros vielä tuota ainetta ja sen jälkeen annetaan sen kuivua. Paljon sitä oli ohjeaika?
12 tuntia. Ja sit voidaan vahata noi kengät. Kengät loppuu. En tiedä miten iso ero tapahtuisi, jos sitä ei antaisi 12 tuntia kuivaa, mutta tehdään tuo ohjeen mukaisesti, niin tulepahan sitten varmasti niinku vettä hylkivä tuosta pinnasta. Mä muistaakseni kävin nämä aineet muihinkin kenkiin, ei ole pakko. Joo, nahka ja kangaskengille. Tämä aine käy myös kangaskengille myöskin, että ei ole pakko tosiaan olla edes nahkakenkä kyseessä. Nyt olisi kengät sitten kyllästetty. Se kyllästeaine on sinne päässyt nyt vaikuttamaan ja laitetaan seuraavaksi tätä vahaa niihin sitten. Otan vaan ihan jonkun vanhan rätin, puhtaan sellaisen, ja otan sitten tuolta vahaa siihen. Ja ruvetaan pyörittelevin liikkeen sitten tätä nahkaa täältä vahailemaan. Ja tällä vahalla voi käsitellä myöskin sitten nämä metalliset osat, että ne ei pääse ruostumaan, jos sellaisia vaelluskengästä löytyy. Ja tosiaan kaikki niin kuin nämä saumat ja kulmat täällä, mitä jää, niin näissä ei kärsi olla hiekkaa, koska se kun jää tuonne väliin se hiekan jyvä, niin se hiljalleen sitten kuluttaa näitä puhki. Niin sen takia toi alun pesu on erittäin tärkeä. Ja tässä kun näitä nyt tällä vahalla käsitellään, niin tehdään tosiaan tämmöistä pyörivää liikettä ja vähän lämmitetään tämä vahaa, niin se tarttuu hyvin tänne nahkaan sitten kiinni. Ja olemassa on sitten saatavana kaiken maailman nupukkinahka-aineita, ja jos on nupukkinahkaa, ja sitten näitä kumeja voi myös käsitellä sitten kumihoitoaineella ja muuta, mutta tämä nahka on niin kuin näistä tärkein, mitä me nyt hoidetaan tietenkin, että käy vähän kaikki nämä nyt läpi tässä. Vaha on nyt laitettu kauttaaltaan kenkiin. Kaikki nahkaiset osat on käyty sillä läpi. Ja nyt ne on paljon kiiltävämmät ja ehkä vähän tummemmat kuin mitä aikaisemmin. Nyt ne on suojattu ja voidaan ruveta laittaa kengän nauhoja paikolleen näihin. Ja hyvältä näyttää. Nämä on kuin uudet. Ihan ekana nuo pohjalliset tuonne takaisin. Kengänauhat on paikallaan. Kengät on pesty, kyllästetty, vahattu. Pohjalliset on puhdistettu. Kaikki on nyt tehty ja ne on valmiit kesän seikkailuille. Ja tosiaan niin muista tarkistaa aina oman kenkäsi hoito-ohjeet. En tiedä, miten paljon ne voi poiketa toisistaan, että onko jotain niin erikoisia kankaita tai nahkoja, että ne vaatii jotain hellempiä hoitoaineita tai muuta. Niin aina kannattaa varmistaa, että minkälaiset hoito-ohjeet se valmistaja on sille antanut. Esimerkiksi tämän Mendelin kengän ohjeet löytyy heidän omilta sivuiltaan ja myöskin sitten nämä ostaessa niin mukana tuli pesuohje. Ja käytin tosiaan sitten myöskin vielä heidän omia aineita, eli ne varmasti niin kuin sopii yhteen. Eli semmoisia juttuja kannattaa aina varmistaa vielä hoitaessanne niitä kenkiä, että siellä on kaikki varmasti oikealla tavalla etenemässä. Ei mene sitten hyvät kallit kengät pilalle tai kastu sen takia jalat seuraavalla reissulla. Mut noin, mä pistän nuo kenkätelineeseen nyt odottamaan seuraavaa reissua ja me jatketaan sitten seuraavien parissa teidän kanssa. Mut hei, jätä ihmeessä alle tykkäys, mikäli koit jotain hyötyä tästä videosta. Ja jätä ihmeessä alle kommenttia, että onko sulla esimerkiksi jotain erilaisia hoitotapoja tai ohjeita mielessä. Tämä oli tosi yksinkertainen ohje, yksinkertainen video. Ei mitään se ihmeempää.
Kengät on käyttövalmiit ja ei muuta kuin ensi kertaa. Morjes. Thank you.